Joo, me istutaan Munkan rantsussa toukokuussa 2023 ja... Ei huono. Vieressä Lönnholmin Kimi. Mitä sulle on jäänyt mieleen silloin 70-luvulla, niin oli jonkun verran jännitteitä niin kuin Suomen ruotsalaisten ja suomen kielisten välillä, niin onko sulla kokemuksia tai fiiliksiä, että miten sä näet, että tässä on sekä Alexander Stubb että nuorempi Westö niin kuin tuonut esiin, että oli aika tukalaakin välillä, joo, mutta miten sulla? No kyllä siis mullahan kävi tämmönen, kun oli bileet meidän koululla ja siinä jälkitilanteissa oltiin sitten siinä niin kuin kadun puolella ja yhtäkkiä huomaan olevani niin kuin ison ringin keskellä yksin, ihan niin kuin sormisuussa, mitä nyt, ja suomalaiset kundit niin kuin siinä ympäröi mua ja rinki pienenee koko ajan kohti minua. Ja oli kyllä niin kuin, tuli äiti ikävä jo. Ei tiennyt yhtään mitä olisi tehnyt. Mä olin kai 14-15 silloin, niin aika pieni jässikkä kuitenkin ja muutenkin pieni kokonen. Niin oli kyllä vähän semmoinen tukala fiilis ja onneksi mun kaverin faija tuli repiin mut siitä pois tilanteesta ja ajettiin autoon ja veksi. Mut se oli kyllä, siinä olisi voinut käydä aika huonosti. Mut toi häiriköinti tai tämmönen hurrien dissaaminen, se kesti vaan lyhyen aikaa, että se oli ehkä 1,5 vuotta, maks 2 vuotta. Ja ehkä typeryys tiivistyi niin kuin tosiasiassa, että niin kuin helposti voi käydä. Tulee kaikenlaisia outoja, ylilyöntejä, niin se loppui kyllä aika lyhyen. Sitten oltiin niin kuin parhaat kaverit. Nimenomaan muistan, tällä rannalla tapahtui se, että halailtiin sitten keskenämme, että mitä vittua me mietittiin. Mitä helvettiä. Ja sitten se oli siinä. Kaikki ollaan suomalaisia kuitenkin. Niin joo. Ja se, että ollaan ihmisiä kaikki. Kaikki on joka puolella kuitenkin samat perusjutut pätee. Olitsä mistä tahansa.